kyllä. Nyt on siellä, todella pahasti paakuna. Oikein hyvää iltaa, hyvät PTV Kokkolan katselijat. Tänään torstai-iltana olemme täällä hotelli Kantareliksen edessä ja täällä on tänään kello 3 alkanut Kantarelli-sählyturnaus. Tässä vierelläni on Kantareliksen hotellijohtaja Juha Pouttu, joka äskettäin tuossa toimi juoksupoikana Kantareliksen joukkueessa. Miten teidän kävi? No valitettavasti me hävittiin molemmat meidän ottelut, mutta nyt ruvetaan harjoittelemaan sitten ensi vuotta varten. Me pannaan oikein kunnon treenit pari kertaa viikossa. Ai tanssimalla treenataan? Tanssimalla se kuuluu tähän. Ja missä? No täällä meidän tanssiravintolassa. Montas maalia Juha Pouttu päästi sisään? Ensimmäisessä ottelussa 4 ja toisessa 6, mutta se oli sen toisessa 6 sisäänpäästö. Oli aika kunniakasta silti, koska vastassa oli Hermeksen divarijoukkue. No sehän ihan puhut niin kuin vanhat urheilijamiehet konsanaan aina puolustelee, vaikka maaleja on mennyt sisään. Juha Pouttu, mistä syystä Kantarellis lähti mukaan? Mistä syntyi tämmöinen Kantarellis-sählyturnaus? No, tätä turnausta tulivat Hermeksen ja Radio Kokkolan toimesta kaverit ehdottelemaan ja mä innostuin asiasta hyvin nopeasti, koska mä näin sellaisen visioneissa, että tämä kuulostaa ihan hyvältä näin kesältä ja tuossa kadulla ja terassikatsomona ja tietenkin se oli pikkuinen bisneskin silmäkulmassa, mutta musta oli asia hyvä ja menee urheilulle nämä rahat ja tuotot, osallistumismaksut ja muut ja musta tuntuu, että tässä kannattaa tätä turnausta kehittää ensi vuotta ja tulevaisuutta varten. Tästä voi tulla vaikka mitä, ja ehkä ainutlaatuista Suomessakin, kun pannaan sählyn MM-kisat Kokkolaan ja silleen näin. Ja säätän on suosinut ainakin tätä turnausta tänään, ja niin kuin taustalta näkyy, niin porukka on ollut kivasti. Meillä on Juha viikonloppu edessä, niin kerro nyt ihmeessä, että mitä Kantareliksessa tapahtuu tämän viikonlopun aikana? No tämän viikonlopun aikana meillä tapahtuu tanssia. Meillä tuolla viihderavintolassa soittaa semmoinen kuin Flamingo Trio ja siinä on tää rumpali, yksi Jomppe, vetää sellaisen puolen tunnin Topi Sorsakowski -plagiaatioshow ja se on tosi hyvä. Tervetuloa kuuntelemaan. Aikooko Juha Pouttu pitää ollenkaan kesälomaa? Joo, mä pidin viime viikonloppuna perjantai, lauantai ja sunnuntai muuten työn merkeissä. Ruhtinallinen loma. Oi, se oli ihanaa. Toivotan oikein hyvää kesänjatkoa ja Kantareliksen osalta peli taitaa olla tältä kesältä pelattu näin sählyssä vai? Valitettavasti sitä sählyä sitten sählätään tuolla sisällä asiakkaiden kanssa. Hyvä. Mene sinä sähläilemään. Kiitos. Seuraava vieras tässä paikallisvartissa on Timo Peltomaa, joka edustaa virallisesti Ilves-nimistä joukkuetta, joten lienee useimmille katsojille tuttu kaveri. Timo Peltomaa, mikä ihme sai sinut tuleen sähläilemään Kokkolaan? No joo, että varsinaista sähläystähän toi oli toi peli, että ei sillä oikein jääkiekon kanssa muuta tekemistä muuta kuin, että siinä on vähän samantyyppinen maila, mutta mua pyydettiin tuleen tänne niin kuin meillä on turnaus, alkaa huomenna tulee osa porukasta ja taikka lopu porukasta ja mä tulin sitten päivän aikaisemmin, kun pyydettiin tämmöiseen sähläysturnaukseen. Ihan mukavia hommia tämmöistä. Kävisikö sähly ihan hyvästä kesäharjoituksesta jääkiekkoilijalle? No meillä on aika paljon sählyä on kesäharjoittelun puitteissa, että se on ihan mukava reeni siinä mielessä, että pulssi ainakin nousee, kun se on tuosta sählyä. Sä teit yhden maalin tuossa äsken. Miten nyt näin kävi? Nyt Radio Kokkolan joukkue luotti sinun vahvistuksena aivan viimeiseen asti. Mikä meni vikaan? Niin no, ne ehkä kuvitteli hankkivansa vahvistuksen, mutta mä olin ilmeisesti kyllä heikennys. Mutta tossahan on pääasia vaan tommonen hauska fiilinki. Että ihan hyvä tempaus tämä. Hauskaahan täällä tosiaan on riittänyt pitkin iltapäivä ja meno sen kuin jatkuu. Timo Peltomaa, kuinka usein sinä olet mukana tämmöisissä hyväntekeväisyystapauksissa, joksi tätäkin voidaan kutsua? No oikeastaan jos tämä on sitten mun toinen, että mua ei ole hirveästi kyselty semmoisia, että kyllä mä aina lähden, niin kuin, jos vaan on suinkin aikaa on, niin kyllä varmasti lähden aina hyväntekeväisyyshommiin, koska siinä ollaan kuitenkin aina hyvällä asialla. Ja Tampereella on sille lastenklinikalle Tampereella kerätty rahaa, että eri tempauksia, että on niitä pieniä semmoisia, mutta ei mitään kauhean isoja, ei mitään Teemu Selänemäisiä tempauksia. Täytyypä kysyä nyt, kun Ilveksen edustaja on tässä vierelläni, että mitä siellä Tampereella ajatellaan nyt Hermes HT:stä? Miten uskot käyvän, kun kausi alkaa? No, en tiedä. Hermeshän pelaa ykkösdivarissa ja sitten me ollaan liigassa, että mä uskon, että Hermes varmaan nousia porukkana ja niillä on kovat näytöhalut ja tunnen yhden kaverin aika hyvinkin, Paju ja Juhan, että on keskustellut kuitenkin jonkun verran joukkueesta ja kyllä uskoisin, että heillä on ihan hyvät mahdollisuudet
pysyä ykkösdivarissa, jopa päästä ihan kärkeenkin. Kuinka paljon elämän on kulunut jääkiekkoa nyt kesän aikana? No, meillä oikeastaan oli 2 viikon pätkissä oli loma, eli meillä oli yhteensä kuukausi lomaa. Ja, mutta noin muuten se on kyllä sitten, sanotaan niin kuin, voisi sanoa, että 6-7 harjoitusta viikossa. Että yleensä koitetaan pitää kyllä viikonloput vapaana, mutta on semmoisia, että joudutaan viikonloppuna reenaan. Onko se Timo ensimmäistä kertaa, kun sä oot tänne Kokkolaan tullut? Joo, mä voi olla, että mä oon joskus pienempänä käynyt, kun isä on rekkakuski, että ollaan näytty läpi, mutta kyllä tää on niin ihan tällä virallisesti ensimmäisen kerran. Sä oot tänään tänne tullut? Joo. No miltä tää Kokkola nyt vaikuttaa? Mä en oikein vielä päässyt kattoo, mutta eiköhän mä tuossa illalla päässyt kattoo, miltä tää Kokkola vaikuttaa. No jos huomenna saan sit käsiin, niin ainakin tiedät sitten varmaan meidän yöelämästä sitäkin enemmän. Niin. Miten Timo, teidänkö pelaamiset loppu nyt tähän vai? Joo, me hävittiin tuossa 2 ottelua suoraan putkeen, että se oli sitä automaattisesti loppuu pelit siihen. Että. No ei muuta kuin virvokkeita nauttimaan tuohon taka-alalla olevan terassin antimista. Oikein hyvää kesänjatkoa sulle Timo ja toistamiseen tervetuloa Kokkolaan. Kiitos. Haastateltava, joka myös mielii virkistävän suihkuun, ehkäpä tuohon suihkualtaaseen, on Hermes HT:n puheenjohtaja Gert Nyström. Teillä oli rankka ottelu tuossa äsken. Nyt en itse päässyt näkemään, että miten Hermeksen johtokunnan kävi. No, hävittiin Medirexin naisjoukkueelle. Hyi, häpiä. No siinä on kyllä ihan looginen selitys, mutta no, sitä me ei julkisuuteen anneta. Mistä, Gertti, syntyy tämä ajatus tästä Kanttorellin sählyturnauksesta? No kyllä se on ehkä lähinnä Radio Kokkolan puolesta ja siellä olevat, jotka tämän oivalsia keksiä. Tämähän on erittäin mainio tilaisuus ja kun vielä katsoo taivaaseen ja näkee, että säät on tosiaan suosinut tätä, niin se on mikä hienoin tapahtuma ja toivon mukaan tällä tulee jatkoa myöskin ensi vuonna. Ja katselijoille tiedoksi sen, että tämä sählyturnauksen tuottaa menee Hermes HT:n hyväksi, joten todella hyvän asian puolesta täällä on juostu tämän iltapäivän aikana. Miten, Gertti, on? Kävisikö tämmöinen sähly niin kuin jääkiekkoilijoille harjoituksena kesän aikana? En usko, koska niin kuin Kokkolassa tänä vuonna niin meidän kaverit pääsi jäälle 16. päivä heinäkuuta. Ja ei se missään tapauksessa korvaa jääharjoitteluita. Tosin meidän porukka on kerran viikossa pelannut sählyä myöskin noin rentouttamismielessä ja kyllä se ehkä alkuharjoitteluna käy. Kertti, kerropas nyt, että miten Hermes HT on valmistautunut tulevaa kautta varten? Kuinka usein siellä harjoitellaan ja mitä teidän maailmaan tapahtuu nyt? No pojat on edustusjoukkueen harjoitellut vapusta lähtien 5 päivää viikossa ja nyt on 16. päivä heinäkuuta lähtien, niin kun jää saatiin tänne, niin jääharjoituksia on vedetty 2 kertaa päivässä kello 11 aamupäivällä ja sitten 5 aikaa iltapäivällä, niin 2 harjoitukset. Ja ensimmäinen ottelu, kunnon ottelu on sitten milloin? No sarja alkaa 16. päivä syyskuuta ja ensimmäinen vastustaja Kokkolassa on heti sarjakauden alussa niin Kalajoen Junkkarit. Ja no siitähän tulee sangen mielenkiintoinen ottelu. No tosi jännittävä ja mielenkiintoinen ottelu ja uskon kyllä, että silloin on täysi mahdollisuus uuteen yleisöennätykseen kanssa. No tähän lopuksi, Gert Nyström, miten Hermes HT:n puheenjohtaja pitää kuntoa yllä? Onko se jäällä vai miten? No aikaisemmin se on ollut sekä jäällä että olen juossut jopa maratoneja, mutta ne on jäänyt. Sitten on 10 kiloa. Mutta tarkoitus on, että nyt syyskuun alusta niin alkaisin juoksemaan ja jääkiekkoa olen pelannut verryttelyn mielessä kakkosjoukkueen kanssa. No niin, ja tätä Kanttorellin sählyturnausta, kun aiotaan sitten jatkaa vielä ensi vuonna? No ilmeisesti, ei tässä, en ole keksinyt mitään negatiivista, joten kyllä tästä kannattaa perinne tehdä. Sen verran pelisilmää sulla on, Gertti, että miltä nyt vaikuttaa, kuka tulee voittamaan? No on vaikea ennakoida. Olisin kuvitellut, että joku seurakunnan joukkue saattaisi voittaa, mutta
tämä asfalttialusta on niin erilainen kuin mihin se joukkue on harjoituksissaan tottunut, että tässä on kyllä kaikilla muillakin joukkueilla ihan hyvä mahdollisuus. En veikkaa ketään. Kiitoksia, Kertti. Sä oot taistellut äskettäin niin kovaa tuossa asfaltilla, että minä päästän sinut suihkuun. Joo, kiitos. Kiitoksia. Paljon. Ja lopuksi hain tuolta terassilta todellisen pelinaisen Seija Malkamäen, joka edustaa Medirexin joukkuetta. Tässä äskettäin haastateltiin todellisia pelimiehiä, Peltomaata ja Gert Nyströmiä, ja molemmat edustivat joukkueita, jotka hävisivät. Ja onneksi saatiin yksi voittajajoukkue mukaan tähän ohjelmaan. Seija, te päihititte Hermes HT-johtokunnan tuossa kuinka komeasti? No, peli taisi päättyä 4-3 meidän voittoon, että peli oli tiukka, mutta me oltiin kyllä varauduttu siihen. Teidän joukkue koostuu vain naisista. On siellä yksi mieskin. Yksi... Mäkisen Marko on meidän miesjumppari Medirexistä. Teillä meni todella upeasti tuosta. Miltä näytti nyt tuo Hermes HT-johtokunnan taito tuolla asfaltilla? No, kyllähän heillä varmaan taito oli tallella, mutta me oltiin pikkusen nuorekkaampia ja parempia. Teillä oli kyllä takataskussa joku taktiikkakin, koska teillä oli ihan selvä kunnianhimo voittaa. Joo. Hermeksen miehet. Mikä se oli, Seija? No, me vähän mietittiin ennen peliä, että jos nuo miehet oikein lujille meidät pistää, niin me riisutaan puserot pois ja koitetaan sillä konsti ottaa ottelu kotiin. Sekoittaa koko johtokunta. Näin. Siinä katselijat nähdään se, että naiset ei koskaan jää ihan niin kuin ilman neuvoja. Seija, te olette nyt te voittaneet, ja ketä vastaan pelaatte seuraavaksi? No, meillä olisi tuo Vaakunan joukkue seuraava joukkue, joka pitäisi päihittää. Ja päihittää aiotte? No, yritetään. Pitäähän meidän miehille kampoihin pistää. Onko pokaali Medirexissä huomeaamuna? Toivottavasti jonkunnäköinen. Pekka olisi kauhean ylpeä siitä. Tässä todellakin on joukkue, jolla on aivan voiton himo kiiltämässä silmissä. Kerropa nyt se ja tähän lopuksi, että miten Medirexin tytöt ja yksi mies hoitaa kuntoa näin kesäaikana, muuta kuin sähläilemällä täällä? No, meillä on tosiaan niin kuin tämä meidän joukkuekin koostuu osin on naistiikereiden lentopallojoukkuesta, eli me osaa pelata lentopalloa ja kaikin puolin hoidetaan kuntoa. Me kuntosalilla osaa käy ja kaikki urheilu liittyy meidän toimintaan, ja me ollaan innolla kaikissa tämmöisissä hupi-urheilutoiminnoissa mukana. Se lisää sitä työintoa. Kyllä, sitten yhdessä toimitaan. Hyvä. Tässä me katselijat nähdään se, että kyllä treenata pitää, jos voittaa meinaa, ettei se kova halu ainoastaan riitä. Seija, mä toivotan Medirexin joukkueelle oikein paljon menestystä. Kiitos, toivon mukaan näytätte, että mihin naiset pystyy. Ja kaikille PTV Kokkolan katselijoille kiitän oikein paljon seurasta. Me jäämme tänne Kanttareliksen edustalle seuraamaan, miten tässä oikein käykään. Hyvää illanjatkoa. Mä kaipasin sinun tuoksuas ja niskas, josta runon teen. Vain sinusta mä unta näin, olen hulluna siihen uneen. Ja hyvää iltaa, hyvät PTV Kokkolan katselijat. Tänä iltana me olemme täällä hotelli Vaakunan terassilla, ja täällä on vielä vähän tyhjää, mutta seurassani on kylläkin illan esiintyjät. Yhtyön nimeltä Travel Bros, menikö oikein? Aivan oikein. Ja teidän nimet on, me lunttaan täältä vähän, Timo Rainio ja Jartse Tuominen. Mikä ihme on Travel Bros? Mistä tämmönen on syntynyt? Tää on syntynyt viime vuonna jo. Itseasiassa tätä paikkaa voidaan syyttää meidän onnistumista aika pitkälle kanssa. No, miten niin? No, nimittäin, tarina kertaa. Mulla on oma ohjelmatoimisto. Ja myyn yhdelle jenkkikunnille
rundin tänne päin. Ja hän perusin kahta päivää aikaisemmin. Ja ei saatu esiintymään ketään. Soitin Timpalle, että lähdetäänkö heittämään muutama keikka. Ja eksyttiin tietysti matkan varrella tänne. Ja täällä meni niin hyvin, että me yritettiin jäämään tänne parissa päivää saman tien, vaikka meidän piti olla vain yksi ilta. Ja tästä sitten maine. Huhut levisivät täältä päin ja ympäriinsä myös jouduttu jatkaa tai saatiin jatkaa tätä hommaa. Eli te olette nyt vuoden päivät yhdessä kiertänyt. Joo. Duona toimitte? No ollaan sattu duona tässä näin ja sitten kävi sillä, että me oltiin Helsingissä Kanttinavestissä niin monta kertaa keikalla, että siellä kävi eri levyyhtiön edustajia katsomassa ja innostui ja kiinnostui. Sitten tuli levyyhtiöistä semmoisia tarjouspyyntöjä, tai sillä tarjouspyyntöjä, mutta sillä että olisi kiinnostusta, jos tehtäisiin levy. Sitä ei voisi sit tehdä toisten biisellä, mitä me Travellaan soittaa cover-biisejä. Niin ei voinut sillä lailla tehdä, niin piti ruveta omaa suunnittelemaan. Ja sitten syntyi tämmöinen kuin Indiana, jolla me ollaan nyt sinkku tehty just. Ja syksyllä tulee levy, että nyt tulee elokuussa toinen sinkku. Ja sitten syksyllä levy. Mut tällä Travel Brossilla, mistä tämä on kaikki alkanut, sillä me tehdään edelleen keikkoja kaksista, että on niin hauskaa. Ja tuntuu, että ihmiset tykkää ulkomaankielisistä akustisista biiseistä. Lujaa korkalta ja vähän. Niin. Minkä nimiset kappaleet sinne teidän sinkulla on, että tunnistaa, kun ne soi tuolla Radio Kokkolassa? Monta miljoonaa sanaa ja puhun pehmeitä. Ja miten tämä on otettu vastaan nyt sitten tämä sinkku? Itse asiassa yllättävän hyvin. Paikallisradioissa tosi hyvin ja kaikki nämä musiikkiohjelmat, mitä Suomessa on, niin ne on käyty läpi. Levyraatio ensi keskiviikkona. Jokainen soittaa sinne sitten. Kaikki soittaa meidän työpuolesta, totta kai, ei. Kiitos. No ehkä Kokkolassa kukaan ei enää katso Maikkarin ohjelmia, kun tämä PTV Kokkola on käynnistynyt. Eikä mitään muutakaan, sehän on selvä, mutta tännehän tulee oma levyraati. Itse asiassa joulukuussa on suunniteltu, että Kokkola TV rakentaa oman levyraatityylisen ohjelman, makasiiniohjelman, jota Koko levyraatio kuvataan nimittäin tällä terassilla. Niin tällä hetkellä nyt. Tässä tilassa on joulukuussa ensimmäinen 12. ensimmäinen kuvaus. Ai, sehän on kiva kuulla. Kyllä joo. Sulla Jartsi sanoi, että sulla on oma ohjelmatoimisto, mutta mitä sä teet muuta sitten, kun Travel Brossin kanssa, Jartsen kanssa kiertelet Suomeen ristiin rastiin? Tällä hetkellä mä en tee mitään muuta. Mä noin kolme kuukautta sitten lopetin päivätyöt turkulaisen ravintolan keittiömestarina. Et sitä ennen mä teen tätä hommaa ja sitä hommaa päällekkäin ja se tuli aika raskas siinä suhteessa, kun mulla viideltä loppu työt keittiössä, mä ajoin himaa, painoin suoraan esimerkiksi tänne Kokkolaan keikalle, mä olin täällä 11 suoraan lauteille, sit aamulla 7 töihin, niin fysiikka kesti kyllä, mutta siinä ihminen muuttuu aika ärtysäksi ja tommoseksi pikkuhiljaa, niin piti sitten vaihtaa kokonaan. Ajattelin, että koitetaan tää kesä ainakin tätä hommaa ja sit on tuo Indianakin, tuossa sulla on jotain asiaa ilmeisesti. Itse asiassa. Mulla ei ole enää ohjelmaa. Tässä toimisto on, mutta mä en myönnä ketään. Mä lopetin kasvun. Musiikkia. Mulla on ihan täyspäiväisiä soittajia, renttyjä, pitkätukahippeja molemmat. Minkälainen musiikkitausta teillä on? Mistä niin lähtien te olette musiikkia alkanut harrastaa? Kerro. 5 vuotta sitten Rikki-koulussa. Mä olen laulannut tuommoinen 13 vuotta. Ja toi on soittanut oma ilmoituksen mukaan. Nelivuotiaasta lähtien mä ostanut kitara. Elikkä kitara on se sun. Elikkä kuuleeko sitä nyt just ehkä semmonen 10 vuotta niin, saattaa. Ei, kaverihan on 20 vuotta. Niin. Just semmonen. Vähän sillä partakaan kasvaa. Ei tietenkään sitä ihan. Täytyy kyllä tästä välissä kysyä, että millä ihmeen konstilla te saatte tukan kasvaa noin komeeksi? Rupee soittaa. Älä nyt mainosta mitään niinku merkkiä. Ei tarvitse mitään tuotteita mainostaa. Sitä on helppoa, rupee soittaa. Hiilihappopitoista juomaa ja sit kitara kädessä, kun on 3-4 tuntia päivässä, niin tukka kasvaa ihmeesti. Ja kun ei ole rahaa käydä parturissa, niin on se normaali. Ja siinä on se, että kun ei tee tavallisia töitä lainkaan, tekee vaan soittohommia, niin ei tarvitse pelätä sitä, että tukka jää vehkeiden väliin, eli työkalujen väliin. Pari kertaa on oven väliin, mutta sitä nyt ei huomaa. Parturissahan sattu koskaan käynyt, että sillä on 2 harrasekaa ei oikein hirveästi ole. Täytyy kai, että munkin jotain huuliharkku alkaa vääntää, että saisi tämän. Toki kitaratunteja saa halvaa. Niskatukan kasvamaan. Kaverilta saa kitaratunteja muuten. No, asianmiehet, minkälaista musiikkia te nyt sitten oikein soitatte? Siis tänään? No yleensä, näillä teidän keikoilla. Keikoilla me soittaa, Travel Bros keikoilla soitamme Eric Claptonia, Extremea, Mr. Bigia. Eaglesia. Ja nyt tänään otetaan mut ensimmäisen kerran, mennään just kohta treenaamaan, niin noin Aerosmithin. Aha. Sä et varmaan kuullut.
aivan laidasta laitetaan hittejä vuosien varrelta, koska ihmiset tuntee ne biisit, ne jaksaa kuunnella ja tykkää, mutta jos omia soittaa koko illan niin 2x45 minuuttia, niin ei sitä ketään jaksa, ja varsinkin akustisesti. Ihmiset tuntuu siltä, että ihmiset tykkää oikein hirveästi kuunnella semmosia vanhoja hittibiisejä tommosia, mitkä on erittäin hyviä. Se on vähän niin kuin jokainen löytää itselleen jotain. Ja Indianalla me taas soittaa sit omia biisejä suomeksi. Oletteko te itse tehnyt tähän singulle näkkäpäin? Joo, ne on kaikki, Indianan biisit on kaikki omia. Ja tätä levyä, jota te teette syksyllä, niin kaikki omia. Ne on valmis ensi viikolla. Siinä on yksi cover-biisi, mutta sitä ei paljasteta. Se on vanha suomalaista bluesia 50-60-luvulta. Suomen suurin laulaja joskus levyttänyt. Ei suurin, mä tarkoitan koko ajan näin enkä näin, vaan niinku taidollisesti suurin. Sitä ei paljasteta. Eli tänään sitten klubi-illassa niin laidasta laitaan löytyy niin jokaiselle jotakin. Totta kai. Entä tuleeko humppaa mun mielimusiikkia? Jos sä haluat, tokihan mä sun. Jos sä tulet toivomaan ja laulamaan, niin kunnimieli. Tykkää sä humpaista? jos tuut katsoa meitä tänään, niin soitetaan sulle humppa ilman. Hyvä, tässähän on ihan niinku asiakas. Joo, me ollaan yleensä se periaate, sen mukaan soittaa, mitä ihmiset haluaa kuulla. Minkälainen tämä keikkatehti on nyt ollut teillä sitten tämän vuoden? Et kuinka paljon keikkoja teillä on viikossa? Olemme 4 keikkaa viikossa. Ja nyt, kolme keikkaa tosin viikossa. Nyt kun ollaan levyä tehty Helsingissä, niin me ei olla keretty hirveästi. Et meillä menee maanantai, tiistai, keskiviikko ja torstai yleensä Helsingissä. Meidän tuottajat Rome Hausmellosta, silloin on kans keikkoja, ja sitten menee, et meillä katkee sitten. Silloin me voidaan tehdä keikkoja ja sitten taas ansaita leipää. Meillä on normaali on 3-4 keikkaa. Meillä on käynyt jumalattoman hyvä tuuri. Niin on, me saatiin mielettömän hyvä ohjelmatoimisto taakse. Oikein hyvä, Dex-viisat pitää mainostaa, nimittäin se toimii. Vaikka totta kai mulla oli hyvä ohjelmatoimisto. Se, että meillä on koko ajan suu korvissa, johtuu siitä, että olimme juuri tässä Hotelli Vääkunnan ruokalassa syömässä erittäin hyvää ruokaa. Sä et valmistanut sitä vanhana kokkina itse. En, mutta sitä osaa arvostaa muuten. Kun itse tehnyt joskus ruokaa, niin tämmöisiä tilanteita, että tietää aika paljon, kun menee keittiön pyytämään ruokaa, että sieltä tulee ensimmäiseksi rätistä naamaa ja sitten seuraavaksi tulee kiukkuna ilme, niin osaa hiipiä sillä lailla, että jos teillä on aikaa, niin se menee sillä lailla hyvin. Tästä on hyvää kokemusta, hyvää oppia tämmöisestä keittiöalan. Joo, tosta säkin oot paljon keittiössä ollut, tosi vaan niinku syömässä. Ettei tästä ihan tosiaan ruokaohjelma, niin voit sitten lopuksi tietenkin antaa oman herkkureseptisi meidän katselijoille, mutta minkälaisissa paikoissa te nyt keikkailette enimmäkseen? Onko ne tällaisia klubi-iltoja? Ihan laidasta laitaan. Me oltiin jopa viime, kun toisessa viikon loppuna, eräiden festivaalien pääesintönä, mistä me ei tiedetty yhtään mitään ennen kuin oltiin paikan päällä. Tulisimme toisemme aika tyhmäksi lavalle. Ihmiset tuo lapsia sinne lavalle allekirjoituksessa. Me ruvettiin laulaa lastenlaulua ja seuraavaksi lapset laulu mukana pihupali, paupali. Tosi hieno asia. Yleensä kyllä kapakoissa voi sanoa sillä, että ne on kyllä parhaita paikkoja mun mielestä. Ihan laidasta laita, ettei sen, sen paikan välillä. Ollaan isolla lavalla oltu ja ollaan kapakas. Ja enimmäkseen ravintoloissa. Sanotaan, että me ollaan esiinnytty niin 40 ihmisestä niin 1600 saralla. Se on siltä väliltä, se on aika hurja. Tosi mukavaa. Meillä on ollut, se on ihan sama kuin 40 vai sen 1600 ihmistä. Mukavahan tuo rämpyttää ihmisten harmissa omassa ilossa. Te olette tänään tullut Kokkolaan vai? Joo. Onko se ensimmäinen kerta sen jälkeen, kun tämä niin koko homma lähti käyntiin? 7 tai 8. No niin. Nyt voidaan sitten kysyä, kun varmaan turistit seuraa tätä meidän ohjelmaa, että miltä se niin näin nuoren miehen silmissä näyttää tämä Kostanen Kokkola? Kehossa eka. Tultiin tänne ensimmäisen kerran vuosi sitten, me oltiin kumpikin. Hitto, mikä mesta, mikä meininki. Me oltiin aivan tuohkeessa. Joo, me oltiin ihan ihmeessä, että täällä näin kaukana voi olla näin hieno paikka. Jumalattoman mukavia paikka. Ihmisiä, hienoa seutua. Ja tänne on. Varsinkin ihmiset niin. tosi mukavia. Siis meillä on enemmänkin nykyään sillä, että me niinku pyydetään päästä tänne soittaa itse. Tämä oli hieno paikka. Ihan tosi. Just saatiin itse asiassa äsken pummittua, että me ollaan täällä ensi kuun 28. päivä. Ainakin toivon mukaan. Ihan vaan sen takia, että kaupunki on Kokkola. Niin, täällä on just. Kokkolan kaupunkia voisi palkata teidät ihan tämmöisiä turistiasiamiehiksi. Joo, se on ihan totta. Ei, mulla on siis. Suomessa on kaksi kuuluisaa rock-artistia, on Rokola ja Kokola. Ja onko teidän nimenmuutos nyt tulossa? Tuo on Rokola, Kokola. Aha. Kokkola. Tuota, eikö itse asiassa meiltä ole kysytty monta kertaa pitkiä poikia, niin kuin missä me pidetään käydä. Kyllä me aina, niin kuin tämä on ensimmäisenä Kokkolaan käyttö. En tiedä mistä se johtuu, tämä on vaan mukavia ihmisiä. Tämä on niin kuin kotiosa tulisi tavallaan. Tämä on mukava kuulla. Nyt niin tähän päätteeksi mä haluaisin tämmöisen pienen makupalan tästä illan ohjelmasta. Olkaapa hyvä ja antakaapa joku ääninäyte.
joku laulu tommonen käy, ei. No niin. Jänis istu maassa, torkkuen, torkkuen. Mikä sulla on jäänyt ne kunnen enää hippeleitä? Hyppä pois. Et sä näkin tulla. Kiitoksia, hyvät katselijat. Me hypätään nyt pois tätä tynnyriltä. Kiitoksia teille, pojat, tästä... Illalla saatte varmaan laulaa täällä. Saatko sanoa terveisiä? Mä oon sanonut terveisiä. Niin. Äitille terveisiä ja mummulle terveisiä ja serkulle terveisiä. Ja sitten isälle terveisiä sinne Tukholmaan, missä tää näkyy. Ja sitten mun kaimasiskon veljet. Tää on parasta ohjelma-aika. Hän joo. Kiitoksia Travel Brosille tästä hauskasta haastattelusta. Tämä on tasan hauskin haastattelu, mitä PTV Kokkolan aikana on tehty. Toivotan teille oikein hyvää. Kaikkea hyvää. Ja katsojille tietenkin. Kiitoksia seurasta ja hyvää illanjatkoa. Mä elämästä laulan, olen suomalainen. Oi, jospa tietäisivät maailman. Ja oikein hyvää iltaa, hyvät PTV Kokkolan katselijat. Jälleen kerran ollaan täällä hotellin ravintola Kantareliksen terassilla ja tähtivieraitahan meillä on joukossa peräti kaksi tänä iltana. Tänä iltana täällä esiintyy Kari Tapio ja hänen orkesterissaan soittaa mies nimeltä Seppo Närhi, joka on 8 vuoden tauon jälkeen palannut musiikkimaailmaan. Tervetuloa pojat Kokkolaan. Kiitos, kiitos. Tämä ei ensimmäistä kertaa ole. Kari on silloin nuoruusvuosina Jami ja Jamset -yhtyeen aikana kiertänyt täällä Pohjanmaalla reippaaseen tahtiin ja nyt Kari Tapiona ahkerasti, että varmaan viimeisen vuoden aikana montakin kertaa täällä ollut. Mikä vetää Kokkolaan? Kokkola on mulle hyvä alue. Mä huomaan, että on kiva yleisö ja mä oon vaistanut, että minun musiikki menee tähän pirtaan. Että molemmin puolin on... Mä oon vaistanut, että minusta jopa joku tykkääkin täällä ja mä tykkään esiintyä täällä. Näin on. Ihmiset tykkää Kari Tapiosta täällä ainakin. Ei nyt kaikki, mutta joku voi tykätä ainakin, koska mulla täällä töitä on ollut aika useasti. Niin. Seppo Närhi, sä oot 8 vuotta ollut aivan muissa hommissa ja silloin aikoinaan 77 oli tunnettu kappaleella nimellä Prinsessa 65 ja sait silloin leipätyä musiikin parista. Mikä sai sinut nyt palaamaan musiikin pariin? No oikeastaan se on tämä äijä tässä vieressä. Otetaan samalla kylällä tuolla kertomalla. Tilaisuut, hän halusi perustaa bändin 12 vuoden soolo-uran jälkeen. Oma orkesteri ja pyysi minua. Sulla ei aikaisemmin ole oma bändi ollut vai? Oli, mutta oli niin kuin Seppä sanoi, 12 vuotta oli niin kuin Preeri ja Susi, kitara ja minä yksin. Aina oli niin kuin vieraileva solisti. Just, ja sitten löysit Sepon naapurin talosta. No siinäkin samalla kujalla käveltiin ja sitten pyysi minua tähän mukaan tähän ryhmään. Ja kun meillä on, onko tämä täsmällä aika samanlainen musiikkimaku, tuommoista kantrahtavaa musiikkia, niin sehän sopi. Hyvin yhteen. Ennenkin tehtiin kyllä 20-luvulla yhteistyötä. Niin oli vähän aikaa. Eli tämä country on se yhteinen sävel, että teillä tämä yhteistyö sujuu. On se. Se on joo. Pyhä sanoma. Kyllä se on. Meille. Kuinka paljon kuullaan countrya tänä iltana täällä ravintola Kantareliksessä? No me ei nakata sitä liikaa. Mä katson aina tuonne yleisön rakenteen, koska eihän country tässä maassa ole kauhean hyvin mennyt läpi koskaan. Että se on aika vähemmistö, mikä tykkää countrysta. Että emme tuputa liikaa omaa lempimusiikkia, vaan palvellaan yleisöä, tai aina väliin tuikaa tästä kantista. Kari Tapio, sä todellakin olit suosittu silloin Kuopion aikoina. Sä oot Suonenjoelta lähtenyt ja Pieksämäen kautta Kuopioon. Ja siellä oli monet menestyksen vuodet Jami ja Jamset -yhtyeen kanssa. Sitten oliko se näin, että Danny sinut houkutteli Helsinkiin ja syntyi Kari Tapio? Ei, mä kerron sen kaavan lyhyesti. Mä asun Kuopiossa vuonna 68 ja perustin Jamit Jamsetin yhtiön, joka oli maakunnan ykköslaivue silloin.
Ja meillä oli kunnia, meillä oli valosoot ja kaikki siihen aikaan. Ja valomiehen oli Jarmo Rintala, semmoinen kaveri, joo. Me oli vaatimatta pienet valotöttelut, kumminkin oli. Ja rocksoot ja kaikki. Sitten nälkä ajoi mut 72 Helsinki, eikä sunkaan Danny, vaan nälkä. Koska mä sain kirjapainosta kenkää, kun sitä väännettiin porukkaa. Ja niin oli... sä oot entinen latoja, eikö näin? Joo, käsilatoja. Joo. Oli pakko lähteä leivän perässä Helsinkiin. Mä en osaa lähteä mistään rahasta. Mä eikseni itkeä Helsinkiin, koska mä innoin sitä kiirettä. Olin mä käynyt aikaisemmin koelevytyksessä ja olisin päässyt levyttämään, mutta mä en kiinnostanut. Mut oli pakko. Sitten kaksi mä menin sitten Helsinkiin ja sain tehdä ensimmäisen singlen siellä keväällä. Ja sitten Danny pyyti mukaan mua sitten kaksi kesäsoolla. Sitten 73 Liikasen Erkki pyyti mua Erkin countrybändiin. Sinne olin 3 vuotta. Ja sitten Lea Lavenin kanssa vuosi. Sitten 5-6. Taas Ekin kanssa 1 kesä. Sitten 76 mä sain ensimmäisen niin sanotun hittin, Sing My Love Song, laulu kanssaan. Sitten lähtiin mun rimpulla omilla siivillä, vaihtelulla menestyksessä. No, joka on syntynyt niihin aikoihin, kun sä lähdit Helsinkiin, niin on kuitenkin tässä kuunnellut sua vuosien varrella. Tällainen kappale kuin 15 kesää, niin se on niin kuin jäänyt mulle mieleen. Onko se ollut sun suurin hitti? Ei, kyllä olen suomalainen edelleenkin suurin, mutta... Eniten myyty näistä kappaleista. Mutta niin kuin 15 kesää pyydetään vieläkin ja toivotaan, että se on, minusta se on hyvä biisi, se on hyvä teksti, se onkin Junnun teksti. Se oli 7 vuosi, kun mä tein sen, se oli 1 hitti tässä valmiudessa. Sitten joskus aikoinaan sä teit tämän kappaleen nimeltä Kuusamo, jonka Danny oli levyttänyt. Kun tavallaan niin kuin Dannyn avulla ja D-tuotannon avulla tämä sun ura lähti Kari Tapiona nousuun, niin miltä tuntui sitten tehdä tämä Dannyn suosittu kappale ja miksi sä sen teit? Se oli semmoinen story, että minun piti saada se niin kuin first, sanotaan, kuka saa ensimmäisen oikeuden Suomessa. Ja siihen oltiin suunnattu kaikki jutut, mutta sitten Lipsanen sai firstin siihen levyyhtiöten, kun koukutteli sille. Ja sitten me tehtiin Ylle, sitten sen jälkeen tehtiin, koska ne halusi tehdä kumminkin minunkin kanssa sen Ylle kokoelma levyssä mulla on. Ei sen kummempaa. Ei ollut mitään kilpailuttaa, koska mä en kilpailu koskaan. Sitten pikkulinnat täällä Kokkolassa on laulannut mulle, että sulla on tämmönen lyhyt, mutta ytimekäs ura mäkihyppäjänä. Pitääkö paikkaansa? Pitää. Joo. No kerros nyt, kun tämä mäkihyppäjän Nykänen on lähtenyt laulajan tielle, niin tuleeko hänen, kun teillä on yhteinen tausta, laulajaura, olen yhtä pitkä kuin Kari Tapion? Onko se hyvä ponnahduslauta? Kuka näin sanoo, että olen yhtä pitkä kuin Kari Tapio? Mitä mieltä sä oot, mä tällä kysymyksellä tarkoitan sitä, mitä mieltä sä oot sitten, kun ollaan tunnettuja vaikkapa mäkihyppäjänä ja nyt kaiken maailman Matti Nykäset lähtee tekemään lauluja, niin... Suomihan on vapaa maa ja studio-ovet on auki kaikille. Ihan kaikille sinne voi mennä kukaan vaan, koska niin, kellä on siihen rohkeutta ja itsekritiikkiä riittävästi. Ja jos sitä saa leivän, niin se on kaikkein jokaisen onni. Minä en mitään mieltä siitä, että Suomen kansahan valikoi, ketä ne kuuntelee. Tämä on Suomi, on ilmiöiden matalan paljon näyttelijälauloja, missilauloja, ja mäkihyppälauloja, tandemlauloja, mitä tahansa lauloja voi. Lavat auki kaikille, niin, ketkä niin, haluaa. Se on jokaiselle jotakin. Joku tykkää jostakin, joku taas ei. Se on tervetuloa vaan. Tänne sopii. Minkälaisissa paikoissa nyt tämä teidän yhtye kiertää? Te olette varmaan aika reipasta keikkatahtia vetänyt tässä kesän aikana, niin olette te pääasiallisesti ravintoloissa vai? Sepovuoro vasta. Niin. No sanotaan, että meidän keikoista on 80% on ravintoloissa. Ja kesäaikaan perjantai ja lauantai, jotka on lava, suurimmat lavat, mitkä on vielä pystyssä, niillä tehdään sitten. Nyt kun sä oot 8 vuotta ollut pois, niin onko tää ravintolayleisö sit muuttunut? Ei, ehkä on vähän vaativampaa, koska ihmisillä on nyt joka paikassa näkyy kaikki myöskin TV:t ja on hyvät laitteet kotona. Ihmiset osaa ehkä arvostaa hyvää bändiä ja erottaa paremmin ehkä mikä on hyvä bändi ja hyvä laulaja. Niin tämmönen kuva mulla on tullut. Näin. Vielä palataan harrastuksiin, niin olin lukevani jostain, että Kari Tapio on hankkinut hevosen. Joo, se on. Onko ryhtynyt hevoshuijariksi? En mä huijaa ketään, kun tuonne omaksi ilokseni omistan yhdestä arabiorista puolikkaan. Sillä ei vielä voi ratsastaa. Mä ratsastan hänen äidillään. Onko se ratsastusta harrastanut kauan en, sitten? En, vaan nyt tänä kesänä olen
Olen innostunut siihen, kun tuli semmoinen laji Suomeen tulossa kuin Western Riding. Eli se on lännenratsastus, että se ei ole sitä mitään niinku semmoista orjallista estehommaa, niinku perinteinen englantilainen esteratsastus, vaan tää on niinku mennään hevosen ehdolle ja vaellustyyppistä. Ja mulla on kutetkin valmiit, siinä vaaditaan farkut ja bootsit. Kun on jenkkityyliä. Niin, semmoinen, että ei mitään niinku sitä haudanvakavaa hommaa. Että vaellustyyppistä, niinku cowboy-elämä, että mä oon ollut oikeastaan elämäni cowboy ilman hevosta. Mulla on vaan pelkkä riimu ollut kädessä. Nyt mulla on riimu, jatke nyt. Ja se on niin vaikea laji, että niin, kun sinne hevoselkään menee, niin siinä kaikki saa sikäli, että on hyvä. Että mä unohdan sillä hetkellä kaikki ulostomiehet ja verovelat ynnä muut sähkölastit. Sillä ei voi miettiä mitään, koska jos rupeat niitä miettimään, sä tiput satulasta. Että se on hyvä nollauspaikka. Ja mä aina tykkään hevosista ja elämistä yleensä. Niin mä ajattelin vanhoilla päivällä, että mä, koska mä en golfia tule koskaan pelaamaan, koska mä en voi sietää sitä lajia, anteeksi vaan kaikki golfaa. Mulla on mielipidevapaus. Näin on. Niin minä päätin kokeilla tätä lajia ja tuntui sopivan mulle hyvin, mutta erittäin vaikeaa. Mä oon ihan alkutaipalla vielä. No lykkä til sen harrastuksen kanssa, että ehkä tullaan kuulemaan Karitapiosta sitten aivan muissa meiningeissä kuin lauluhommissa. SM Western Riding. Oh yeah. Tähtäin SM. Mulla on kuin yksi SM, mulla on toisen lajin SM. Harrastaako te kukaan muu Suomessa vai onko siellä varma voittaja? Siinä on 100 jäsentä tällä hetkellä. Ruotsissa se on valtavan suosittu ja Jenkeissä jäät ajan. Millä Seppo Närhi sit rentoutuu? No jaa, mä... Kalamiehiä, koska me asutaan sinne naapureina ja siellä on Luomanlahti, sen paikka on nimeltään Luoma. Merenlahti siellä Espoonlahdella. Ja Karilla on sellainen pieni savolaismallinen puinen soutovene. Hetkinen, ja nyt nuo kalajutut selvisi, koska se näytti aivan toisenlaisia mittoja. Sepon kalaa tässä vasta. Aha, just jo, ja tää oli vene. Tää oli vene, just jo. se on meidän harrastus, jopa jo yöllä joskus keikan jälkeen, me syksytään suoraan sinne vetoustelua ja tällaista. Karjo on toki pitemmällä siinä kuin minä. 3 kiloa hauki viime viikolla. Minä sanotaan, että mulla on alta kiloinen hauki. No hyvinhän teillä on sitten mennyt. Joo. Onko sulla Kari Tapio vielä? Sulla on ainakin joskakin vaiheessa ollut yksi sun pojista mukana bändissä. Mulla on 2 poikaa tällä hetkellä. Ai kaksi on mukana, joo. No miltä tuntuu nyt ja varsinkin vaimo Pian mielestä, kun pojat on lähtenyt samalle uralle kuin isä? Niin kuin mä sanoinkin, että ihmisellä on valinnan vapaus. Mä aikoinaan puhun Jirille, kun hän lopetti lukion kesken tai musiikin takia. Mä kerron ammatin varjopuolesta niin nega- ja positiiviset puolet. Ja sitten kysyin, että mikä sä oot, ja hän on soittaja. Tämä on siis selvä. Tämä on rankka ammatti, mutta niin jos veri vetää tänne ja leipä tästä lähtee, niin tervetuloa. Tämä on kyllä rankka homma. Mutta nyt näinä päinä, kun ajattelee sitten Jani-poika 2 vuotta sitten kirjoitti ylioppilaisessa eikä ollut oikein duuni, niin kuin nyky-Suomessa ei ole kellään nuorilla, saatko vanhemmillakaan töitä, niin mä oon siinä onnellisessa asemassa, että mä pystyn työllistämään omat poikat, josta mä erittäin iloinen. Ja plus se, mitä mä arvostan tässä hommassa, on se, että niin me tullaan toimeen samassa laivuessa ja olen kimpassa, asutaan hotellista, ei ole kauheasti nyrkkiä, että se on musta enemmän kuin mikä asia maailmassa, kun tulee toimeen poikissa kanssa. Sulla on 2 poikaa vai? 2 poikaa joo, mukana, kolmas on kotona harjoittelemassa. Kolmas on kotona, joo, näin mä muistelin just joo. Elikkä aika kun käy, niin hänkin varmaan sitten vielä hyppää lauteille. Rummut on kasassa, mutta nyt ei katso vielä, kun mopo on tärkeämpi. Hyvä. Sain just ennen tätä ohjelmaa kuulla, että pitää käyttää sanaa hypätä lauteille. Ja nyt kun on sen termin oppinut, niin Seppo, sä oot nyt hypännyt takas lauteille. Ja mitkä nyt sit suunnitelmat on syksy, kun tulee, niin no, jatkatko? Jatkan totta kai, koska me on oikeastaan oltu maaliskuusta lähtien Karin kanssa ja Jiri ja Janin kanssa tässä bändissä. Ja ei ole vielä oikeastaan ollut mitään negatiivista. Yleensä on tykännyt ja me on tykätty, niin kyllä mä uskon vakaasti, että jos herra suo, niin tämä homma jatkuu entisellään. Ja tietenkin sitä aina toivoo omaan uransa, että miten on suunnitelmasta jotain levyä tuossa tehdään ja, mutta sen näyttää aikaa. Sen näyttää aika. Entä Kari Tapio, milloin sä oot levyttänyt viimeksi? Mun viimeinen levy tuli keväällä ja nyt me tehdään sinkkua syksyllä ja on biisiä löydetty jo elpelisen verran niin kuin tulevaan, ja joka julkaistaan talvella, mutta tuosta Sevonkin hommasta mä vielä sen verran. Että mun idea on tässä bändissä, kun mä laitoin 12 vuoden jälkeen laivojen kanssa, niin se pitää olla semmoinen laivu, mikä tulee olemaan niin kuin käsite, on olemassa Topi Sorsakoski Agents, Pepe ja Paradise, Erkki Liikana, Aikapommi. Semmoinen laivu pitää mulla olla, mikä on niin kuin
valtakunnan ykköslaivassa jää, jää niin kuin nimeksi käsitteestä, kun yleisesti, että kun tämä bändi tulee, se on garantii. Se tulee hyvää musiikkia laidasta laittaa ja tykkään Seppo laulutyylistä ja Seppo, koska se on kiva kiertää. Ja toivon, että Seppo tekee pian oman levyn, niin kuin varmaan tekeekin, ja sitä haetaan biisiä, että Seppo saa myöskin taas tämän levypaletin käyntiin. Ja Seppo soittaa aika se mun bändissä niin kuin viihtyä, kun näkee ajan lentää pesästään, niin sitten se lentää. Mutta niin kauan me tuotaan toinen toisen, voimat yhdistäen. Niin, ja kuitenkin meillä on sekin hyvä, vaikka me pidetään samanlaista musiikista, mutta me ei kuitenkaan tuolla lavalla, kun ollaan, ei ole tarkoitus laulaa toistemme suihin, vaan, ei vaan tuotaan toi. Meillä on paljon duettobiisejä, mitkä lauletaan yhdessä, ja täytyy myöntää, että on aika mukavaa. Kuullaanko me duettobiisejä täällä tänä iltana? Muutama kuulee. Ja niin kuin mä tässä vähän aikaa sitten muutama vuosi taaksepäin tein Rexin kanssa yhteistyötä sekä levyillä että keikolla, niin mä oon aina viihtynyt hyvien laulajien seurasta. Mun tyyli on ollut se, että niin kuin en kyläille katelisi nurkissa, jos on hyvä laulaja bändissä, vaan päinvastoin toinen toistaan tukien. Mulla on se filosofia, että se ei ole koskaan minulta pois. Pääsi, että yleisö nauttii. Nimenomaan. Ja työ on sillä tahto. Monipuolista musiikkia ja pelimiehen, kun pelon lavallista tulee hyvä jälkeen. Toivotaan, että Rexekin tulee tänään. Ei sitä koskaan tiedä niin. Yllätyksiä tähti vielä. Jos saapuu tänne, mä se pamahtaa lautelle heti minun käskystä. Onneksi se on toivon käsky. Suora lähetys. Hyvä. Kovasti kiitoksia teille Seppo ja Kari. Ja Karille oikein paljon onnea hevosharrastuksen myötä ja toivon mukaan kuullaan sieltäkin vielä. Ja Sepolle vähän isompia kaloja kuin mitä tänä kesänä on tarttunut. Ja teille hyvät katselijat, kiitämme jälleen kerran seurastanne. Ja ehkäpäs nyt kun Kari ja Seppo niin kovasti viihtyy täällä Kokkolassa, niin menee PTV Kokkolan katselijoille jotkut kesäterveiset. Jees, Toni, käykää tansseissa siellä missä on elävää musiikkia. Ja hyvä jatko. Ciao. Ja kuunnelkaa katsomassa. Liki onnellinen mies. Tällä hetkellä ensimmäisen kiekon pudotuksen divisioonassa 93-94 on aikaa tuollainen noin 48 tuntia. Hermes-Oten vastuuvalmentaja Jari Helle. Minkälaiset fiilikset tällä hetkellä, kun tuohon kovan koitoksen on aikaa tosiaankin vajaa 2 vuorokautta? Fiilikset on erittäin hyvät, että me ollaan nyt vapun jälkeen tehty töitä tätä silmällä pitäen ja hieno juttu, että alkaa tosi toimet. Ja kaupungilla kun liikkuu, niin siellä paljon puhutaan, että joko Hermes on tässä vaiheessa valmis joukkueen divisioonaan. Miltä tuntuu? Kyllä me tietysti tosi toimella lähdetään, mutta meillä on nousija joukkue. Meillä on joukkueen kokoaminen jäänyt aika viime tippaan. Ei varmasti valmista joukkuetta ole olemassa vielä yhtään, mutta kyllä mä näkisin, että me tullaan olemaan sitä vahvempia, mitä pitemmälle sarja etenee. Mitä enemmän me päästään pelaamaan vakiokentällisillä, kaverit tutustuu toisiinsa ja niin edelleen, niin kyllä peli vielä tulee kehittyä siitä, mitä se tällä hetkellä on. Onko tällaisen, sanottaisinko muukalaislegioonan kokoaminen yhdeksi joukkueeksi, niin onko se myös valmentajalle haaste? Kyllä se on, että siinä on ihan erilainen problematiikka olemassa kuin esimerkiksi joukkueissa, missä on valtaosa omia kasvatteja. Toisaalta kaverit, valtaosa, jotka täällä on sen verran jo kokeneita ja fiksuja, että asennoituu hommaan niin, että on ympärillä ketä tahansa, niin homma kulkee. Onko tämä tämänhetkinen joukkue sellainen, minkä valmentaja halusi, vai vieläkö on jotain tuolla kiikarissa, että pitäisi jollakin osin saada joukkuetta paremmaksi? Kyllä tämä alkaa olemaan semmoinen joukkue, mitä on kasattu. Sanotaan yhtä puolustajaa vielä ollaan vajaa, mutta muuten joukkue on kasassa. No, lehtitiedot kertovat, että Reijo Ruotsalainen on palannut tuonne Ouluun Kärppien riveihin ja tuntuu, että siellä on aika kova ykköskenttä. Olisiko tällainen joukkue sitten sellainen valmentajan unelmajoukkue divisioonaan vai onko parempi, että joukkue on tosiaankin tällainen tasainen ja yhtenäinen? No, kyllä tietysti tämmöisiä pelimiehiä kuin Ruotsalainen, kuka tahansa valmentajista ottaisi joukkueeseen. Kysymys on sitten resursseista, kellä on varaa hankkia, kellä ei. Ne palkkiot, missä Ruotsalainen pyörii, niin ei, meille ei olisi ollut mitään mahdollisuuksia. Samaten nämä Kärppien muut hankinnat, niin
Kyllä siellä puhutaan ihan eri summista kuin mihinkä meillä on resursseja täällä Kokkolassa. Jari Helle, mitenkäs iskukuntoinen tämä joukkue on torstain paikalliskamppailussa Kalajokea vastaan? Onko tuolla Jobin postissa mitään ikävää kerrottavaa loukkaantumisten tai muiden suhteen? Ikävä kyllä joo. Pasi Sinikunnas on nivusvammainen meiltä, joka on kuitenkin meidän ehdottomia runkopelaajia kunnossa ollessaan. Ja Pasilla menee varmasti sen 2-3 viikkoa ennen kuin hän on pelikelpoinen. Toinen, voisi sanoa takaisku meille tällä hetkellä, on Mika Viljanen, jonka karanteenisummat ja pelioikeudet on vielä täysin auki. Et me ollaan nyt eletty niin, että Viljasen Mikakaan ei pelaa, joten meillä on hyökkäyspäästä kaksi runkokaveria pois, mutta muuten joukkue on kunnossa. Miten sitten tuo puolustuspää, onko viimeisin vahvistus Porinässien Nemo Nokkosmäki? Kyllä on joo. Nemo tuli joukkueeseen eilen ja on erittäin tervetullut. Et tuo paljon rutiinia ja kokemusta meidän peräpäähän. Eli olet ihan valmentajana tyytyväinen Nokkosmäen otteisiin ensimmäisessä harjoituksissa? Kyllä joo, ja Nemohan pelasi meillä jo viime torstaina tuolla Vaasassa Sporttia vastaan ja oli selvästi kentän paras kaveri, että erittäin tervetullut meille. Huhut kaupungilla kertovat, että tuohon torstain peliin on ennakkoon myyty lippuja ennätysmäisen paljon. Tämä tarkoittaa ne sitä, että yleisö on pitkästi yli 3000 maksanutta jäähallissa torstain pelissä. Minkälaisilla aseilla nyt Hermes HT aikoo kammeta nurin yhden divisioonan suosikkijoukkuista Kalajoen Junkkarit? Kyllä ne aseet tulee olemaan samaan koko kautta. Et se on hienoa, että on paljon väkeä. Kuitenkin tämä on yksi ottelu 46 ja toivon mukaan sitä väkeä on yhtä paljon muissakin. Me lähdetään pelaamaan omaa tiukkaa puolustuspeliä, käytetään vastustajan virheeksi hyväksi. Ja toki Junkkareista täytyy pikkasen tarkemmin ottaa näitä tähtipelaajia, eli Jaskoa, Niukkasta, Kanervoa. Et pyritään heitä pikkasen katsoon tarkemmin ja välttää virheitä heidän aikana. Ja mä uskon, että me ollaan silloin aika vahvoilla. Minimoidaan omat virheet ja käytetään omat tekopaikat hyväkseen, niin siinä on eväät, millä me voitetaan. Vaaditaanko voittoon kuitenkin, sanottaisiinko, lähestulkoon täydellinen peli? Kyllä, ehdottomasti. Että kuitenkin materiaaliltaan Junkkarit on yksi sarjan kärkiporukoita. Että kyllä meidän täytyy onnistua lähes 100%, jos meinataan pisteet ottaa. Mutta ne kuitenkin aiotaan Kokkolassa pitää? Ehdottomasti. Jääkiekkokausi tosiaankin käynnistymässä torstaina 18.30 jäähallissa vastakkain Divarin avauskamppailussa ja heti paikalliskamppailussa Hermes HT ja Kalajoen Junkkarit. Kert Nyström, Hermes HT:n puheenjohtaja, mitenkäs nyt seuranjohto suhtautuu alkavaan kauteen heti kova joukkue vastaan? Niin, tämä avaushan on erittäin mielenkiintoinen meidän taholta ja tulee varmasti olemaan yleisömenestys sitä enempää hetkeäkään. Toivottavasti ottelusta tulee mahdollisimman jänne ja vielä toivon mukaan niin pisteet jää kotiin. No tuolla tosiaankin kaupungilla vähän kerrotaan siihen tyyliin, että lippuja on mennyt ennakkoon todella hyvin myyntiin. Mikä on tämänhetkinen tilanne? No, minä en henkilökohtaisesti vastaa näistä lipuista, mutta mitä on kuullut, niin istumaliput on mennyt lähestulkoon kaikki ja seisomalippujakin on mennyt niin, että niitä ei kovin paljon ole jäljellä. Et toisin sanoen, jos tänne jäähallin aikoo mahtua mukaan, niin täytyy olla hyvissä jo liikkeellä, että saa hyvät paikat. No kyllä minä henkilökohtaisesti ainakin lähtisin hyvin ajoissa liikkeelle, niin ettei ei ole sitä riskiä, että jää oven ulkopuolelle. Ja voidaanko nyt puhua siihen tyyliin, että tämä torstain peli on sitten heti yksi kauden kovimpia pelejä ja ennen kaikkea ehkäpä se kaikkein yleisörikkaan kamppailu? Niin, no se on vaikea sanoa. Kalajokihan tulee tänne myöskin välisarjan puitteissa ja vastaavasti ollaan kaksi kertaa Kalajoilla. Ja uskon kyllä, että näitä kovia otteluita on muitakin. Kärppien ottelut tulee varmasti olemaan lähestulkoon samanveroisia kuin Kalajoen ottelut ja mahdollisesti muukin huippujoukkueet. Hermes HT:ssa tietenkin valmentaja aika pitkälle tekee päätöksiä, että minkälaisen joukkueen hän haluaa, mutta miten näin seuranjohdon suhteen, oletko sinä itse tyytyväinen näihin tähän asti hankittuihin pelaajiin, eli onko tämä joukkue sellainen kuin seuranjohto toivoo? No, henkilökohtaisesti on sitä mieltä, että siitä puuttuu vielä jotakin ja itse kaipaisin enemmän jotain väriläiskää vielä, ehkä sitaateessa yleisön viihdyttäjää. No ollaanko sellaista vielä hankkimassa mahdollisesti kauden mittaan? No uskon kyllä, että ei tässä välttämättä vielä sillä täysin lopullisella joukkueella pelata tässä vaiheessa. Mitä sitten seuran johtaja toivoisi nimenomaan tältä yleisöltä, joka
näitä harjoituksiakin käymistä tällä hetkellä olemme käy seuraamassa hyvin tarkkaan ja muutenkin tuntuu siltä, että kyllä yleisöä riittää täällä ja mitä toiveita nyt sitten yleisön suuntaan? No minä toivon, että yleisö kestää tämän ja uskoo meidän toimintaan pitemmällä aikajänteellä, ettei heti jos jotain vastoinkäymisiä tulee, niin heitä kirvettä järveen, koska urheilu on ja tulee aina olemaan sekä myötä että vastoinkäymisiä ja toivon mukaan, niin läisemme ainakin tänä vuonna hyvin vahvasti myötämäessä. Niin heti kauden alkuun 5 ensimmäistä peliä, niin oikeastaan 4 peliä niistä on sellaisia joukkoita vastaan, jotka ovat ehdottomasti sarjan suosikkeja, eli pelottaako tämä kova alku? No mä en tiedä. Nämä kaikki joukkuethan on jossain vaiheessa kohdattava ja mielestäni se on ihan hyvä kohdata nämä heti alun alkaen, niin nähdään missä seistä. Gert Nyström, minkälainen jääkiekkokausi 93-94 täällä Kokkolassa on tulossa? Toivon mukaan se on yhtä menestyksekäs, tarkoitan pelillisesti, kuin viime kausi ja toivon mukaan sarjakauden päätyttyä, niin Hermes on keskiviipan paremmalla puolella.